kun mulla on kommentoitu koko ajan, että mulla on hienoja autoja, niin mä oon silleen, löyl, tehdään sit semmonen, missä mä esittelen niitä, tai näytän ne ainakin. Lyhakku. Siis mulla on tää autotallis, mulla ei oo niinku puoliakaan näistä autoista ollut silloin, kun me ollaan viimeksi tehty videoita. Kakkakurumma, mitä kukaan ei käytä enää. Täällä on aika muutama. Se on ihan hauska kattoo sitä yksi video, mikä tuli YouTubeen. Centorno, mun The Sport Car, mikä on tosi hieno. Mä oon turhin auto, ikinä älitä jättirengas. Oikeesti. Donkki on mun turhin auto. Mä yritän. I'm trying! Kun ei siinä ole edes hydrauliikkoa oikeestaan. Ei ookaan tässä... Ampuu mua päähän. Tää auto sentään osaa pomppia. Sitten mun ensimmäinen sporttiauto, Kometti. Me tähän tässä on joku tämmönen kivikasa. Duke or Dead, hei. Mikä tää oli? Mikä tää oli? Niin se oli se ilmanen. Joo. Wow. Sitten on tää me Jonnen lemppariauto. Jonnen mobiili. Ja sitten on kaksi vanhaa klassikkoa. Suomi-auto ja hiekkakirppu. Kuka muistaa hiekkakirpun? Hiekkakirppu, se oranssi. Niin se oranssi muistaa hiekkakirppu. Se vahingosväri sit se oranssi. Niin. Se näyttää niinku suoraan kadulta potetulta. Yli. Se on niin kaunis. Hei, siinä on pinkit alavalot. Haluaisitko kokeilla? Kyllä, halvan pölliä se. Toi miksi se töötis se boosti niinku aina? Miten toi aukeaa noi siivet? X. Jee. Yeah. Let's see how well this goes. Kontrollissa shiftissä säätäis. Niin. What the fuck oikeesta? Ai niin outo tää ohjaus. Ei mun mielestä. Ei se mun mielestä. Siihen pitää vaan tottuu niinku. Siihen meekkaan. Jeee. Vihdoinkin päästään. Mis mut tuli poliisin? Poliisi, what the fuck? Samaa aikaa kääntyy. Se noussu! Ai niin, mulla ei oo siivet auki, kun ne menee kiinni, jos ei. Kyllähän tää nyt aika huvittais, kun tämä opettelis, tämähän on tosi hyvä menopeli. Kokeile tiest lähtee sillä, että pelkästään just kaksos vee kontrolli, kun sit boostaat siivet auki, niin se vetää ja saa se hieno loopi. Melkein. Joo, sit pystyy vetämään, sit pystyy vetämään jo loopi. Melkein. Se kääntyy ilmas, kun siellä ylöslas ne on nyt heti oikein päin. Itse asiassa nyt kun mä opin tämän, niin tää on yllättävän helppo lentää. Tämähän on ihan mahtava menopeli! Pakko ostaa. Niin on, ja älyttömän käytännöllinen. Ei mulla tuu rahaa tähänkään, kun en mä Rocket Volticiakaan itselläni oo hankkinut. Ja sitä ei kannata enää hankkia, niin. Se on ihan turha jo. Se on obsolete. Se on niin viime vuoden juttu. That's so last year. Nyt tää on se mun hitti tuote. No se yötaivaalla lentää animepukuinen heppu. Onko se... Mitä onko se... Mitä se menee? Onko se... Lintu? Onko se lentokone? Hei! On moottoripyörä! Wii. Jos jäi! Wii. Ai joo, tänne. Ei! Älä pyöri alas! No! Joo, mut siinä se on ilmas. Joo. Siis mitä ihme? Miksi se jää tolleen? En mä tiedä, mä jotenkin kuolin niin nopealla laskulla, että se kimpos ilma. Missä kohtaa se on? Ei oikein syvyys toimi tähän. Pääsit sen kyytiin. Mikä tämä on? Se vaan putoo. Noin se saadaan alas. Wii. Oh god, mä laskenut poliisiauton päälle! Mä oikeesti olin poliisiauton päällä hiukan aikaa sen mopon kanssa. That worked perfectly.
Oh shit, tätä! Upsistas! Mitäs tässä näin kävi? Piti painaa F, että tulee pois mopon kyydistä, painoin E-t ja kahdessa seinään päin. Tämä on kyllä hieno. Arvatkaas mikä peli on kyseessä, kun videon otsikkona on skill-based matchmaking system. Overwatch. Minecraft. What? What the fuck, oikee? Wow, mä en tienny! Holy shit. What? Mitä? Tuolla tuot mainostelkkari, niin sillä on oikeesti lasia siinä telkkarissa. Joo, siit niis pystyy lentämään läpi. No mä lensin ton mopon kanssa ja lasipäin sen klats! Valtteri, sun mopo sauhua jo! Mitä just, se näyttää just. Sauhua? Jota sauhua? Mä oon törmännyt tänne niin paljon, että tää sauhuu. Vaikka siinä on 100% armori? Joo, se moottoripyörät rupee helposti savumaan, jos tarpeeksi raivokkaas kolaroit. No, tulles... Pääseks sä sieltä mun autotalvoilla? Siellä se lentää. Mitä? Etkö sinä minut? Siellä se lentää. No miks sen näkis? Mä oon ihan sun lähelläs kartas. Niin muuten vaan, etkö sä mietit mun takana, niin täällä? Niin. Mä en niinku tiedä mikä se on, kun mä näen, että tuolla taivaalla menee joku roska. Roska. Nyy, Allu, please! Au. Allu, please. Se mun posauhuu nyt sit vielä enemmän, kun mä sain törmättyä se tän. Itse mun käytössä ei oo koskaan savunut mun mielestä vielä. Ai niin, se olikin tuolla. On se savuukin paljon muuten. Tittini, mulla on savuvana täällä. Semmonen Harry Potter siinä, joka on mennyt pahasti pieleen. Joo. Kato, kato, mä tuun tän tyylilaas. Se oli tyylillä! Oli se kyllä. Mä haluun laskuvarjo hypätä, kun mä ostin itselleni uuden laskuvarjo. Tää on Combat MG Mark 2. Kato, kuin nopeasti tää tuhoutuu auto. Tässä pelissä voi ostaa laskuvarjoja. Mä olin unohtanut. Joo, mä olin äsken asekaupassa silleen, wow, mä saan vihdoinkin jotain muut kuin tämä homosateenvarjo kuin laskuvarjo. Sit sieltä saa myös itselleen... Aina tulee siivet auki! Wohohoho! Savu! No kun toi poliisi ampui mun päähän, eikä antanut lyödä sitä pesäpallomailalla. Allusioina natche. Jep. Mä hakkaat poliisei. Meni äkki sit talli, ettei nyt tuu lisää. Esko, hei, onks sä kustomannut sun hammas koskaan? Me vaan mietittiin sitä Allunkaan yks päivää. En! Onks se joku Allu? Mene ostamaan vaatteita, tein itsestä tosi fabulous! Siis kyllähän mä silloin, edes... mä aloitin niiden ängittelyt. Sun pitäis niinku tehdä anime-squad puku. Pakotitte ostamaan jotain. Sun pitäis olla hittää edes anime-squad. En. Anime-squad. Nyt kolaroida niin paljon kuin pystytään tehdä Valtterille rage. Se on jo. Thank you. We're good? Hyvä! Mitä? Heti vedä niinku melkein ympäri. Tervetuloa urheiluautojen maailmaan. Onks Vatteri toi, kuka ajaa meitä kaikki niinku superaa kauempana? Joo. Vatteri on se pro, mikä osaa ohjat näitä autoja. Au! Ai se olet niin hankala ajaa autoa. Mä väistin aulua ja törmäsin joka paikkaa. Kun auto vetää mun edessä sivuttain, niin... No sorry. Ei ollu lähellä yhtään. Ämpää se kerrankin tai jos pysähtyy eikä tullu kylkeen. Siirretty koneen. Ennustat, mä pysyn tässä pystössä. Sori, mä menin sun toi X80 Proton päälle ja potkassa sitä. Come on! Sä niin sellainen luonteisesti vaan sellainen menet potkimaan toista autoja vaan. No siis mä menin auton päälle ja rikoin sen takalasin sillä, että potkasin sitä vaan. Man, fuck you. Onks se joku jolosväk, kun sulla on... Onks sulla tommonen lippis oikein? Niinku, toi on kypärä. Mikä on sellainen jolosväk-käppi? Mennäänkö mä hakemaan suplii mun... Eikö, mennäänkö me sun autoja entäs vai miten? Mulle ei pätki lainkaan. Mulla on ihan stabiili 30 FPS. For true... for realistic console experience. Hetkone! Yritinkö saa pohjukse? En. Ambulanssimies. Se siis niinku, onks se pukeutunut ambulanssiks vai se on ambulanssi? Traktorita olemaan tällai näin. Mihin me mennään? Älä kaadu. Ei pysty traktorin päällä olemaan. Tuleeks toi lyömään mua? Poliisiautossa on poliiseja, joten ambulanssiautossa on... Se varastaa sun traktori! Se pöllii mun traktori! What? Mikä pölli? Mitä siellä tapahtuu?
ambulanssikuski. Ensihoitaja, mies tyyppi. Tuli vetää mun tulosta traktorista ja pöllis. Siinä se jahtaa mua. Ai mulla ei oo toista eturengastakaan. No onneksi se on eri puolilt, niin sit mä silloin pysyn pystys silleen. Ei. Mä saan pois teijät, kiitos. Perillä! Oi jaloilleen! No. Mitä mä selvisin ton? Mä vaan... Niin sä vaan lätsähdit se psh! Onkohan mulle superrautoja? Mä en tiedä, mutta kattoo. Sehän sehän... Se joo, on tää 4 toprangeja. Nice. Tai sulla on big money C-typekin. Mitä? Collection. Yksi collection auto. FMJ ETR. Ja kun mä en tuu, auto. Näistä on. Auto. Katso siinäkin auto. Tossakin auto. Nää mitkä on peisiä. Tykkään autoista. Tässä on yksi auto. Tässä on taas. Kato, tää auto on kaksi autoa just niin. Tässä on auto. Voiks sä usko, että tää on auto? Mä en tiedä. Niin. Tää mopo on auto. Hän on loistoauto. Hei auto, missä oot ollu? Autoilemassa. Mahtavaa. Mitä mennä siis Allua odotetaan? Allua odotetaan, kun sä ostaa jotain pinkkiä Fedoraa. Tule nyt tänne. Mitä? Ai te odotatte mua? Anteeksi. Minä kuolen. Mitäkään kelloa? Ai joo, joo neuvoa. Mitä sä kentä näin? Mitä lähes sä kentä tuolla? Hei, Allu sä oot kaunis. Kiitos. Oh. No lasi. Mä ostin uudet kengät ja uuden hatun. Jos te edes näet, että se on pinkki, se näyttää vaan valkoiselta. Se näyttää valkoiselta. Mut nää kengät on hienot, mä ostin äsken. Kun mulla on tämmönenkin, mulla on heisti animeskuari olemassa. What the fuck? I'm ready. Nyt jo. Batteri oli ennen mua ready. Mitä tekee teette? Ei ne tee mitään, ne rämpää. Mitä te teette? Niin, what are you doing? Mulla on tää tietty teema, minkä mä laitan autoille. Teemo. Helppo laittaa. Ei. Te ymmärsitte väärin. Tästä pitää tehdä Anime Square autoa. Ai jaa! No mulla on hiukan, mulla on harmaa pinkki. Kuka ei edes huomaa sitä, kun sä oot muutenkin vikaan, niin siellä tulasti sit kaikki kaahaa, jos siellä brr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 
Surullinen anime-auto. Onko se töötti se surullinen viulu? Ei oo. Saiskis semmosen. Okay, mitä sä haluu nyt oot? Siinä sä olet! Onpa hieno anime, mutta otan pistänyt vaaleanpunaiset siis kaiken. Omia omia FMG. Ja mulla taas... Linkki FMG. Pinkki FMG on yhtä suuri kuin anime-auto. Niin. Kyllä. Pink, koska pinkki on sama. Onks toi hirveen nopea toi auto, missä sä vatteli mees? Täh? Se on hirveen nopea. Ei, ei, ei. What? Ois taas kiva, jos siviili ajo kylkeen. Fuck sake. Niinhän ne oli. Ihan suoraa tietä, mulla oli lupaa Etuajo-oikeus. Niin. Etuajo-oikeus punaisiin. Legit. Jos mä saisin maata edes sellaista... Kai tuo oli lagi, etkä oikeasti törmännyt noin. Tää menee tämmönen joku pappa mun edessä, niin mä en oikein tiedä mikä tämmönen. Tehtää koko ajan. Takaa näkyy pappa tuolla. Vanhan ajan autoja. Tää pätkii. Minkä takia tää pätkii näin paljon tää peli? No, kunnes pätkis niinku silleen, että ois niinku maailma ja sit se... Mä tuun kattomaan niinku... koska mä en oo nähny miltä se näyttää sun sen pukille. Mä keksin mistä tie menee siitä, että kun kaikki muut autot ajaa siinä kohdassa, mä katon karttaa myös. Tää on ihan surkee ajettavuus jostain syystä tässä. Mistä vetoo, että jos puhutut kattoon, niin se ei toimi just. Tai siis se toimii just silloin, eli ei näe sitä. Hei, kato, kaikki muut tekee kuin 200 damagea, valkohattu 8 000. Miks me ollaan näin tyhjä? Mikä tää hyvin kaunis kanatana siin tekevä anime-tyttö on? Mä rakastuin ensisilmäyksellä. Enää noin tunti, niin mun bunkkeri on täys. Hetkinen, mihin toi poliisi haluaa?
Siis mä menen kattoo mun suhtujen määrä. Ja tuli tonne se mun auto tonne. Ja sitten pitää koittaa, että jos me ollaan MC:n kun tulee siihen. Kaunis auto! Onks toi sun auto? Ja meitä on 5, niin me... Ei se oo! Se on mun auto! Please! Se oli tai mun ruma auto, voi ei! Miksi tuli tonne? Tää on tää kohta, missä aiku pyytää auto, niin sit tulee ton järvenrannalta tota aitaa. Otetaan tää auto tästä. Joo, otetaan vielä se. Mä tulen kattoo kans. Toi on rannalla, se on hyvin hienoa. Miks sä on tommonen? Se nyt vaan on mun tallin saas.